Se on morjesta pöytää ja oikein hyvää juhannusviikkoa ihan jokaiselle. Nauttikaa, hei. Perjantaina Jussi. Mullakin on vielä tää yksi ilta vielä. Ja huomenna työpäiväinen päivystystä ja päivätyö. Sitten mä lyön itteni laakereille ja siitä se lähtee. Mulla on yksi litran kosanderi tossa Jussiksi ja sitten on yksi litran, mikä tuomma toi laiva ottaa? Bakardi. Sitten nyt kaksilla, niin toinen jäi nyt juhannukseen. Ja nyt rillataan ja nautitaan. Ja lupas 28-30 heidän lämpötila. Tulee aika upea lämmin Jussi. Älkää oikeasti hukkoko ketään, älkää kai jatko jurrissa. Järki päässä, mutta pitäkää hauskaa. Hyvää juhannusta kaikille.